Hei, terve taas. Tänään pelataan Team Fortress 2. Ja siinä on Linu. Lol, just vieressä. Mä annan sillä high five. Lol. No niin, mennään. Kato muuten chattia nyt. Lol. Löysin rare-itemejä. Joo nyt. Joku, kun luet toi King of Kinkku chatti juttu. Voihan makkarasoppa. Lol. Siellä oli. I have to get this. Just joking. Joo, mä kuolen. Mä oon aika OP tässä kardaamisessa. Kuolen snipuille aina. Tosta. Miten mä missasin tommosen? Lol. Mä oon niin OP tässä. Sieltä. Blää. Siitä. Noniin, Spy, hoida se! No ei sitten silloin tietysti. Oh my god. Pitääkö munkin nyt koittaa vähän market? Valdramak on OP. Joo, otetaan kunnon setti käyttöön. Kepo priisillä. Älä tapa mua, ei. Mä oon 9 healthia, mun pitää juosta. Nonni, haluatko sä tietää yhden jutun? Juu. Se kello oli se Unu, se palava. Joo. Niin se olikin meidän oma. Tää. Niin, mä katsoin silleen, että what? Että vihollinen, no niin mennään haastaa. Se olikin oma silleen. Mäkin yritin ampua sitä. Lol. Mä olisin muuten voinut äskenkin ostaa Villessä, mutta unboxaus hauskempaa. Niin onkin siinä saa aina jännittää, tuleeko mitään hyvää. Nada. Vaikka mun turva tulee aina jotenkin zombia. Mä oon kerran avannut Prop Killstreakin ja kerran Unun. Minkä mä sain vielä rekordille sen Unun unboxi. Niin joo, mäkin oon katonut sen. Siinä mun reaktio, kun mä avaan Unun, vaan silleen... Ekana ollaan silleen, puoli minuuttia silleen... Jaa, sitten ollaan... Mä sain Unun! Semmonen hitaat refleksit silleen... Jaa. Sitten vasta tajuat silleen, hei kun hetki. Niin silleen, hei hetkinen tästä, tähän onkin semmonen vähän arvokkaampi. Ja sitten mä hävisin sen siinä heti samana päivänä, taisi olla, että mä hävisin sen Spycrapissa sitten. Mä oisin melkein 4 pudia rikkaampi TFS, jos mä en ois koskaan osallistunut Spycrapeihin. Mutta tehty on tehty. Ja mä kerran meinasin voittaa, mutta sitten se lähti pakoon. Se ei uskaltanut antaa sitä. Lol. Ja nyt se on bännätty ja se menetti sen kaikki itemt. Ois kannattanut vaan maksaa. Niin. Koska silloin... Jos, eikö se ole siitä, että jos skämmäämisestä bännätään, että menettää kaikki itemit? Juu. Mistä muuten sut ollaan bännätty? Mä sain MV3 joskus bännit. Aa. Siis... Oi, Fiddlepurni. Purni on siis mun kaverissa kanssa. Tämä niinku... Toi Traitori, niin se on aika hyvä, kun se nimi on Traitori, kun se on aina välillä heavy. Sitten se on silleen, I wanna be your friend. Sitten kato, kun se on Traitori, niin sitten se heti tappaa sut. Käännät selän, niin se on selässä silleen. Ovela jäkkä. Se dominoi mua silleen, mä olin silleen, okei, no niin, mä annan anteeksi. Sitten se alkaa dominoimaan, mä silleen, hetkonen. Sitten kun se pistää chattiin aina silleen, että sorry, misklik. Et misklikkaat niinku... Joo. Gardener on kyllä niin buginen. Me voitettiin, kato. Joo. Ja Nitrolla yllättäen isoina killstreak.
Quack. Quack, quack. Duck. Duck. Ei vitsi. Mappi vaihtuu. No, ei voi mitään. Jaa, mulla on pelattuna Soltulla ja melkein 140 tuntia. Yleisesti mulla oli jotain kuukausi sitten pelattuna 60 tuntia Soltulla. Nyt on silleen 140, että mitä? No niin. Auts, mä kuolen tänne. Mä pelasin jollain esimerkiksi Nipulla varmaan viimeisen tai kuukausi sitten. Onko se vetänyt pelkällä Soltulla? Joo, melkein. Lol, sain sut. Juu. Vedit escape planilla, mä oon napa. Tää on niin mukava, kun tosta näkyy toi varjo ja sitten toi emotikoni. Niin. Mulla on 3 striikki täällä tällä hienosti. Eikö siellä sitten ollut muuten helttipäkkiä, vai miksi sä et hiilaantunut, vai eikö sä kerennyt sinne asti? Siellä oli 3 muuta. Taas mä Lol, mä tapoin vaan 2. Oi, saisinko mä 5 killstriikin? Ai niin, mä tapoin sit vahingossa taas. Tää oli muuten ihan vahinko. Kato, oot se sinä taas. Siellä se vielä. Ei, et pilaa mun killstriikkiä. Ei, jes. Mä domaan sua kohta. Tää peli on mennytkin jo niin kauan. Et nyt, kukaan ei killstiilaa sitä pyroa. Sulla on vielä 5 striikki. Ja kuolin Nitrolle. Nitro tulee sille, nope. Ja Nitro on unpennetty tältä. Jep. Miten se saikas silloin bännit? Se käytti aimbottia. Vetää spailla, se vaan kävelee täällä, kaikki on down. Se niinku, se on. Ja sitten sillä oli joku ihmeellinen häkki, mä en edes tiedä miten se on niinku, miten se niinku toimii. Se on spawnilla itse, ja sitten kaikki kuolee. Ok. Sille, ne on semmosia, pitäis jonkun Nilsliitin tehdä niistä videoa sille wait what? Jep. Onks tää paukkis? Taitaa tää olla, koska sillä on kipus. Paukkis käyttää aina kipusta, vaikka sillä olisi unu kipus päähän. Pelikalan kiva unu. Niin, sillä on se modest palfäät. Joo, kato tiimejä. On meitä muutamat enemmän. Muuta. Ja joku Juiski vielä afkaa. Tai sitten se vaan spekta. Meilläkin afkaa 2. Lol. Mun tavoite on tappaa sitä ainakin kerran tässä pelissä. No hyvä tavoite. On. Kato, tappaako se nipust? Ei. Treittori. Lol. Neoni. Ai, Neoni on kyllä ärsyttävä tollasen demolla. Ja Tomppa. Ne on niinku ne ärsyttävimmät. Niinku demomanit. Heittää jollain niinku Great Underlla Rocket Jump. Nonni. Se oli siinä sit. Se on siinä sit. Oisko tää sniperi? Se Gardener on edelleen niin buginen, ettei mitään rajaa. Jep. Ja just muuten tänään mä pätäsin, että Gardener ei oo buginen. Lol. Mä en edes muistas kuka se oli. Nemo on tämmönen punching heavy. Miksi toi Fiddlepurrin pitää tappaa mut? Silloin se mun unu. Se traditti sen joltain. Mä hävisin sen jollekin, ton ihan saman unu. Niin, mä hävisin sen jollekin ja sitten se traditti sen Burnille. Okei. Juiski. Nyt se joinasi johti blue tiimi.
johkipluutiimiä, tässä onkin niin monta tiimiä. Oi, noin 2 striikkiä. Nitro, sä nyt et ala airsottaa Vittu, sä et nyt tapa mua. Ei. Nyt tapas sitten. Okei. Ei! Ghost. Nitro! Ei! Ei! Sain nitron. Lol. Rainesta ärsyttää, kun sä bodisat vähän, kun sulla striikkiä. Älä mitään. Mulla ei oo escape plania. Mulla ei oikeesti oo escape plania. Mulla on vaan equalizer. Sekinhän buttattiin siinä yhdessä vaiheessa. Ennenhän sekin antoi boostia. Niin antoi. Ja sitten teki kriti, jos oli onko se 20 HP:tä, niin teki aina kriti. Niin. Yritän vetää Demon Knightilla. Siinähän sä, minne sä menit? Ei! Noni! Pois! Pois! 1 HP! Nyt mennään! Mennään! Mä oon spawnilla. Mä rocket jumppasin, se melkein feilas. Mä melkein voin maahan. Ei. Lol. Siellä Piti se lähteä on. karkuun. Noni. Moi. Moi. Kummasta sä tuut? Mä tuun täältä. Mennään sua. Siinähän Ei! se oli. Ne ei tappo mut. Joo, teillä on 3 snipua. Sinne meni. Neits käyttää gibusta. Mut. Eikö nyt, käyttääkö se muuten aina gibusta kanssa? Siinä saa. Mois! Apua. Ei, sä sait just sen helttipäkin. Tänne. Ei, Au. Pyro kiusaa. Yes. Enkä mä nyt kuule jollekin snipulle. Joo, mä rocket jumppasin tai feilasin rocket jumpin, mä vahingossa tapoin jonkun. Ei, siellä se meet. Come back. Mitäs? Mä katson tuota heviä. Ei, sä saat se HP, no! Ei! Mä missasin Gardenerin. Se tunne kun katsoo taakse ja sä vaan lyöt siinä. Niin sillä what? Nyt kuulee fitla. Jos saisit ollut nipumaan, niin mä oisin osunut. Joo. Älä tuu tänne. Count after killing. Juu. Näetkö sä Fiddlepurni? No tappo mut kun mä yritin Lol. count. Sniput on rangissa vammaisia. Oo. Mun pitää koittaa tää soittaa. Ei kun mä otan tän. Noniin, mikä klassi sä oot? Mulla ei spy. No niin, sano sitten kun sä tuut spawnista ulos. Hetkinen, en kyllä saanut. No niin, mä tuun. Sä just näet demon. Näet kun demo pomppii. Sä mukamas kuolit. Mä en kuole. Siellä sä oot, siellä sä oot. Moi. Ei. No niin, ota nyt se Dead Ringeri pois käytä. En, mä lähden nyt. Tänne. Nitro. No niin, mä haluan backstab tuon Fitlen just. Nyt on kadottanut sen profilstrik escape plan. Oi, sinne meni Fitle. Lol. Tapoit sen Letrangerilla. Juu. Ehkä huonommalla spainaseella. No, mut siinä on Cloak Duration. Niin, no joo se. Mutta damage Noniin. on. Pyro, koita airblastää. Ei sitten, se lähti karkuun. Ei, se on täällä! Mä sain sen tavettua. Mä domaan jo jotain. En domaakaan, se käytti D-ringeri. Jos sä mut vielä kerran tapat, niin se on dominaatio. No jaa. Entä jos mä tapas sun? Sä tapat sitten mut. Sille, mä tuun taunttaa, sä backstabät. No mä vaihdoin ollut. Ei! Sä oot... Oot sä mun takana? Et kai. Johtuu mikä klassi sä oot. Mä oon ihan solttu. Mua jahtas äsken uskolla. Ei! Nitro! Pakoon! Mulla on niin vähän HP, 65. Sitä sä oot. Nyt pakoon. Spawnilla. Ten. Mitä mä just sanoin? Kuuntele sitten videolta. Vittu. Ui.
Mitä? Miksi otti noin paljon knockbackia? Mä olisin tuolta... Oh. Back. Wolf Among Us. Scoutti, lopeta nyt se hyppiminen. Ja nitro selkään. Ai mä näin sut, sä oot tuolla nurkassa. Vai olitko? Ei, mä hain helppi. Ah. Sieltä yksi tappo. Sä tapoit. No niin, ei! Ei, se oli kriitti, miten sä kuollut siihen? Oli full HP. Lol. Oh. Tää on aika hyvin. Sul menee oikeesti ihan mahtavasti. Miksi se kriitti teki vaan 148? Ei tää mun totta. Ei! Älä tule! Ei! Jees, nyt mä sain sut. Mä muuten tein 5 killstreakin. Eikö se oli purni. Lol. Mä jo katoin, että mä sain 5 killstreakin. Sulla on se 4 siinä. Ei, kuka toi on? Miksi? Täällä oli joku solttuva haulikolla joka veri spawnilla katto seinään. Lol. Ja se oli siinä, niin se kuoli. Joo, ei. Yleensä. Nyt 8! Mä just näin, sä lensit sille escape planilla, sun kädessä sä lennät sinne back. Nyt tuo Fiddle tappaa koko ajan. Nyt Noin, sä oot spawnannut. I'm coming! Gardner, pelasta! No ei sitten, Gardner, älä pelasta. Ei, tuolla joku snipu. Ilkeä on. Tää ajajik just stiilas mun heltit. Ja se on sniperi. Mä en pärjää tässä, mä kuolen koko ajan. Mulla taas koutin, tällä mä osaankin jotakin. Ja näin mun sniput. Kepa perii tappoi. Mä unohdin, että Fiddleborn on admini. Lol, sori nyt vaan puri, mutta unohdin. Lol, se lähti pois. Se ei uskaltanut olla täällä enää. Täällä. Mä oon tehdä Spavnilta taas koutilla. Siellähän sä oot. Joo, mä menen Spavnille. Mä en halua haastaa. Pyro tulee. Pyro tulee. No niin, siinä. Ai, no niin. Pai tappunut sitten. Jes, Wolfin sheep tuli meille. Wuhuu. Mikä klassi se on? No just, jos on Snipu. snipu, niin mä oon kuollut. No niin. Se on kyllä OP. Sen backpackikin on aika OP. Mihin? Reis ja kuole. Noniin. Edetä kuolemaan. Joo, mä peilaan niinku tää orange jump. Dodi. Mä oon pointilla. Mä tuun. Tupokka. Et tule! Sä oot siinä, mä näen sut. Mä ammun sua. Ei! Ei! Apua! Yes. 40 HP, nyt se päkki tänne. Spavnilla! Sinne mä! Valta oikein. Älä mitään. Muuten ihan epin joku kritti pandamake. Lol. Käytä TF:n logiikka. Otat enemmän paldamakea, kun sinulla on vähän HP:tä ja käytät escape plania. 100 HP:tä, hyppäät orangesta ja kuolit. Joo, mä lähden nyt, mä näin. No etkä nähnyt. Ei, Takas. ei, en tule. Moi moi. Okei, en tuu. Moi. Nää on mun hopet. Mun hopet. Mä sain mun hopet. Akissa. Oi hevi! Tappoksen. Ei, mutta vihollis... Ammun vahingossa maahan ja mä kuolin nyt. Melkein. Melkein. Hyvä. Melkein. Et kai sä on menossa tornin. Mä melkein tapoin itteni, kun mä vahingossa spy-checkasin itteni alle. Olevan hevin. Mä oon pointilla. En oo Joo, mä enää. oon tulossa. Sen tulee scout, ei tullutkaan. Hetkinen. Joo, no niin mä näin. Kuolin.
Vihdoinkin mä sain tapettua. Lol. Haaste suoritettu. Saavutus havaittu. Mun bingi on 120. No niin, Oli eli sä oot äsken. niin vainaa. No. 2. Mä en edes huomioinut, että Nitro tulee siinä. Nitro on kaatanut Soldierin, Sniperin ja varmaan jo tän Scoutinkin tästä. Älä tapa sitä Scouttia. Joo, ei sitten. Mulla on... Juokse! Oho. Sä taisit just oikeesti kerätä sinne heltille. Kyllä. Joo, mä tapan itteni. Kato, hei mä osun sun. No ei! Ai minä? Ai joo. Mä sain sen. Ja mä osuin jos hupia semmosen long distance. Lol, mulla on 19 pistettä. 18 tappoa, 17 kuolemaa. 13 tappua, 15 kuolemaa. Ei nyt. Ei näin. Moi. Juokse. Ei. Sitten niinku mä olin just ampumassa sun raketin. Sitten, ei, mä tuun skatterilla, wuhuu! Oi. Mä luulen, että sammut mua haulikolla, mutta ei sulla. Mitä? Tomahawk häilyy nyt jo. Ei kun mä käytän gunboatsia. Joo, mäkin. Joo, siinähän sinä. Tuli naamalle. Silleen, mä kävelen siitä kriiluhyppää naamalle silleen. Jaa. Mä ihmetän, että miksi se pysähtyi. Älä mitä mäkin olen silleen. Mä en oo varma rocket jumpasiks mä siihen vai hyppäsiks mä, mut sitten vaan pysähtyi silleen. Wait what? Sitten molemmat ampuu samaan aikaan. Ja sitten Tomahawk tulee takaa. Älä mitään. Se on siinä. Siis... Missä sä oot? Sä oot kuollut. Mä oon spawnilla. Miten toi Tomahawk pärjää teidän spawnilla? Joo, täällä on minä ja Spy, jotka yrittää tappaa. Muut on jossakin muualla. Karpalo. Mä jaksa, mä lähden pois vaan täältä suoraan. Oi päivää siellä. Moi. Oho! No. Mistä se heltti ja sait juokse? En mä saanut HP:tä. Yes! 4 HP. Ei. Lol. Ihan hyvin. Sä ammut, mä rocket jumpaan, otan Vandamakeen 3 HP:tä, silti mä tapaan sitä. No niin. Mulla olisi sait heltti, niin mä lähdin pakoon. Ei! Chabu. Chapulla ei oo Unnu ja sen SF Rocket käytössä. Älä nyt vaan sano, että se hävisi ne jossain. Se oli kriitti. Mä saan hienon screenshotin. Mitä? Mitä se laitto? Sillä on item server down. Ihan hyvin. Ei! Joku snipu! Se on neit. Se on pakko olla neit. Ei, se oli nitro. Bang. Oh. Tuossa koutti on minä ärsyttävästi tänne maailmassa. Niinku, nää meidän tiimiläiset ei taida nähdä, että tuolla on nitro. Ja koska mä koitan lähteä rocket jumppaamaan, nitro ampuu päähän ja sitten se on layout. Mitä? Kuole nyt nitro. Nitro, nyt sä kuolet. No kiitos. Et kai sä tuu. Ei, sä tuut! Ei, se oli Ei Chapu. me saanut sua. Se oli Chapu onneksi. Ai niin, nyt on viikonloppu. Servut on down. Onks tänään sunnuntai? On. Vissiin. Auts. Juokse, kiitos. Mitäs? Miksi toi... Miksi nuo scoutit saa koko ajan random krittejä? Ei! Mä näin sut. Never die. Nitro on ekana. No, se on yleisesti ekana. Ei mitään minisentrejä, nyt mä en jaksa. Lol. Mä en jaksa niitä. Nei, nyt sä oot tehnyt pahan rikoksen. Siellä sä oot! Kuole! Meikäläinen. Mitä?
Melkein kuoli. Mä jäin jumiin, koska mun ponkattiin. Yes! Nitro meni siellä. Ai syöppokin on täällä. Ei minisentrejä, ei. Yes! Minisentri. Kiitos, kun Ainakin mä saisin killstealasi. tultua. Minisentri killsteala. Että on mukavasti. Sä et onneksi nähnyt missä mä oon. Mutta mulla on epäilys, että sä oot täällä. Ei tää oli skoutti. Toinenkin skoutti. Puolen Ja yksi solttu. Missä nää sen oot? Despawni! Se on Sapu! Ei, se oli karpalomies. Teillä on 3 solttua. Meillä on 1. Ei kun 2. Ei kun 1. Ja meillä on 3 skauttia, 1 engineeri ja 1 solttu. Miksi tää servo tyhjentyy? Niinpä. Varmaan koska aitan servot. Missä sä oot? Pointilla täällä kesken. Tää skoutti vaan kiusaa mua. Joo niin just. Hello. Sä tuut silleen, mä missasin kun sä olit tuossa portaissa. Jaa. Mä missasin. Mä tuun yrittämään tappaa sut kerran. Kerran sitten mun pitää lähteä, mä tuun tässä joskus vielä. Oho. Ei engineeri, lopeta ne minisentrit oikeesti, mä en jaksa enää. Joo, mä menin just. Oi ja Railbaitillä olisi joku eventti. Nää, ei jaksa pelata. No se on ärsyttää, kun ne on niin kaukana, niin kun ne servuhostit, niin bingi on niin iso aina. Railbaitillä. Se olisi mukava, jos ne olisi niinku Euroopan sisällä. Niin. Mä en pääse sinne torniin, kun näet skoutit. Älä tapa mua. No on tuo Se olikin karpalomies. Mä saan HP:ta. torniin mä oon täällä. Okay, I'm coming. Täällä on pelottavaa. Kuka tuo puhuu? Mä en tiedä. Crazy. Siinä. Joo, random. Joo, moro. Joo! Jop. Varmaan. Random grittiä mä lennän 10. Älä mitään. Oliks mä muuten tauntissa silleen siinä kun niinku just nostanut sen käden ylös tauntissa, kun sä tulit siihen kill-kuvaan. Joo. Okay. Ei sieltä oo. Noin toinen. Meikä kuolee vielä ja sitten mä lähden. Okay. Mäkin lopetan videosta. Onks näyttää pelottavaa? Tuun. Lopetetaan nyt video. Se on tältä erää. Morjesta. Kiitos. Moi.